Tähän sitä sitten kokoontuu. Elikkä Hakolan piha. Nykyään Airi ja Aaro omistaa tätä, vaikka niillä on oma tupa tuolla, mutta tämä on se vanha Hakolan piha. Mä oon kirjoittanut, että tämä on se piha, eli se missä oltiin. Oltiin Karkkusta. Kuka muistaa, että oltiin Kartanon-Lymyystä? Karkku on kotona miehet on mettäs, Karkun ovat menneet kirjoon. Mutta Kartanon-Lymyystä mä muistan sen, että se oli semmoinen erikoinen, mitä mä en ole mihinkään muualla. Yksi meni piiloon, eli hukkaan, ja muut oli tässä pihassa. Ja sitten kun löysi sen, joka oli mennyt hukkaan, niin piti jäädä siihen lähelle johonkin. Ja se onneton, joka sitten katseli ympäri Sorilanmäkiä viimeksi eikä löytänyt koko 20-30 porukkaa. Mulla oli johonkin sitten. Se oli kiva. Se oli Kartanon-Lymyystä. Mun muistaakseni se oli Hakolan Veikko, joka oli se moottori, joka keksi aina kaiken muista. Tuohon laitoon Laura jo, tänä ehtoona piirataan lautaan. Joku sanoo, että kivi alkaa, joku sanoo, että tikkuu ja niin päin pois, mutta kyllä tällä pihalla piirattiin lautaa. Ja taas joku tulee sanoa, että ei se niin ollut, mutta se on tarkoituskin. Esu oli kumminkin se, joka oli lähimpänä, ja Tosu oli se, mutta mikä oli se, joka oli kaikista viimein? Se oli Lonki. Lonki se on, joka loput tonkii ja se sai aina sitten... Airi muisti. Hyvä. Ja systeemi oli semmoinen, että mä en tiedä millä nimellä muualla päin sanotaan, mutta tällä pihalla sanottiin, että puristettiin. Elikkä rahat käteen, kahden käden väliin ja ravistettiin ja sitten heitettiin ilmaan ja kontilleensa ja siinä sitten joku jos oli kruunaa huutanut, niin kruunut sai korjata ja seuraavaksi kakkoseksi tullut teki saman tempun ja sai taas huutaa. Tämä Lonki se on, joka loput tonkii, se sai sitten loput, jos jäi jotakin. Tän ehtoona kyllä piirata. Tämän rakennuksen takana on Airi Hakolan sauna. Se on meidän disko ollut kyllä. Mä muistan muutaman juhannuksenkin, kun juhannusaattona, niin Hakolan saunassa sitä oltiin. Sauna oli varmaan lämmitetty, mutta ei sitten enää myöhään ehtolaisia liikaa kuuma ollut. Ja porukka kokoontui Hakolan saunaan. Semmoinen ikävä muisto mulla on, että kun mä olin aina yleensä pienin tästä porukasta, niin kun mä näin, että äiti tuli ja lykkäs pyörää tuolta se sillalta päin, niin mä tiesin, että nyt on paras lähteä hyvin äkkiä, että mä olin yleensä mä olin aina liian kauan täällä. Jos jotakin vielä, niin Airi, onko tuon oven takana vielä semmoinen pieni laudasta tehty mylkki? Mikä se oli se mökki? Joo, elikkä mä muistan Hakolan Veikon moottoripyörä ja nyt saa oikasta, mutta mun mielestä se oli ZZ. Ja se oli joku hieno moottoripyörä ja sen jälkeen Kankaanrannan Alpo ja Tiipiön Heikki osti oikein jaava. Sitten oli jo muitakin moottoripyöriä. Ja jos vielä tästä konehommasta jotain, niin 2 traktoria oli Tuomahan Paavon Setori ja Pietarin Antti Hanuma. Ja sitten vähän myöhemmin tuli Kankaanrantaa ja Tiipiöön ja Rantamäkeen. Oliko Rana niin, että Hanomakki meni Kankaanrantaan Pietarista? Mutta tällä Sorilanmäki on koneistettu silloin joskus 50-luvun alussa ehkä. Tuomahan Paavo kuljetti Setorilla Kangasjärvestä uimaan. Takaa tuli tieto, että Setorilla pääsi Kangasjärvelle joskus uimaan. Maistaa niin aurilla. Niin on. Vähän jokaisesta. Tuossa takana, tuossa suunnassa oli
sitten myöhemmin Sorilanmäen sirkkelisaha-yhtymän sirkkelisaha. Ja ne harrastukset monta kertaa niin siirtyy tuohon sahan päälle ja siitä on tullut sitten myöhemmin, että kun mentiin johonkin semmoiseen paikkaan, minkä ei kukaan tiennyt, minkä mentiin, niin mentiin Sahanmäelle karkuun. Oli yleisnimitys. Mutta mitä mä muistan siitä, niin siellä tehtiin talvella pelekouksia. Kuka tietää mitä on pelekoukset? Elikkä nyt meni edellä, että nyt teki pelekouksia ja sitten oli pellihousuja, jotka ei uskaltanut tehdä sitä samaa. Kirkkoasteella kun lasketeltiin, niin se oli ihan yleistä, mutta äsken lasketeltiin joskus tuossa Sahanmäellä ja mä muistan Kujanpäin joko Kauko tai Kalevi. Muistaako kukaan kumpi? Elikkä laski oli semmonen mun mielestä 3-4 metriä korkea lautatapuli. Ja sinne oli tehty katto. Kiipesi suksineensa sinne lautatapulin päälle ja otti vauhtia sen koko 4 metriä ja sitten hyppyri olikin se yhtä paljon, 4 metriä tuli alas. Kukaan ei sitä pelekousta tehnyt. Varmaan sai vähän kipiääkin, mutta se oli Kujanpään Kauko tai Kalevi, joka sen teki. Korteenkylässä täällä oli aika laajasti tätä osanottoporukkaa. Kujanpääkin oli Korteenkylässä. Ja nyt sitten Ullalla on tuossa Kentsuralla tehty tuommoinen, onko tuolla piknik? Tämä on retki. Menkää siihen kontillenne, niin saattaa saada jotakin. Joo, tuu nyt kuule sinä niin. Ja toiset me rupeamme sitten piiraamaan ja tässä on Seija tehnyt toisen ja saa kertoa minkä monen peli se on hetken aikaa. Mutta tässä vaiheessa kiitoksia kaikille osallistujille. Nyt onko huomioon, onko ensi kesänä uutta kierrosta. Sitten on vähän niin kuin ajatusta on tuonne Ylisorjan riihelle ja Minkkarikäälylle ja kenties Rantamäen alle, mutta se on ensi kesää. Toinen vaihtoehto on, tuleeko Sorilanmäkeen omat kesäjuhlat. Ei, älä välitä. Jos tulee kesäjuhlat, niin ehdottaisin, että Länsivuoren Mika, kun ei ole paikalla, niin se olisi omialtaan ne rupeamaan keräämään tätä porukkaa, mutta pankaa miettiä. Täällä on sitten nisua lisää, että... Ulla sanoi, että täällä on nisua lisää. Menkää katsomaan. Kiitoksia. Ei ole tohtia. Ankkasta. No niin, joo. Näitä on helpompi syödä, eikö? Joo. Jaa, no. Pitkä. Niin joo, siinä oli kiviaita.